liinavaatteet. Tykkään nukkua hyvin petatussa sängyssä ja siksi minä mankeloinkin kaikki liinavaatteet. Paras hetki mankelointiin olisi heti pesun jälkeen, kun liinavaatteet ovat vähän vielä kosteita. Tai heti kun olet ottanut liinavaatteet kuivausrummusta pois. Itse mankeloin liinavaatteet kerran viikossa ja silloin liinavaatteet ovat päässeet kuivumaan. Jos liinavaatteet ovat päässeet kuivumaan, niin kosteutta liinavaatteet ja laita puoleksi tunniksi 8 tunniksi muovipussiin. Itse en valitettavasti jaksa odottaa näin pitkään. Käytän sitä varten spraypullo ja ojan tai vetän liinavaatteet sekä mankeloin. Mankeloinnin jälkeen anna liinavaatteilla kuivua ennen kuin taitan ne kaappiin, koska muuten liinavaatteet voivat homehtua. Kuivunut pyykki taitaa sopivaksi kaappiin. Jos haluat tietää, miten minä mankeloin pussilakanat, jossa on nappeja, niin käy katsomassa mun toinen video. Laitan videon linkin tämän videon alapuolelle. Ja mikäli haluat jatkossa saada sekä siivous- että järjestelyvinkkejä, käy tilaamassa kanavani. Moikka!